sen musanurkkaa. No niin, tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tässä musanurkassa on tarkoitus oppia alkeita eri soittimista niin, että muutaman videon jälkeen sä osaat jo ainakin vähän soittaa sitä soitinta. Teoriaa käydään ihan vaan sen verran, että mitä aina tarvitaan sen videon soittamiseen. Ja sitten totta kai nämä kannattaa järjestyksessä katsoa kaikki videot, koska sitten saattaa olla, että johonkin vanhaan juttuun viitataan vähän, että mitä on aikaisemmin opetettu. Nämä on suunniteltu nämä videot niin, että oppilas voi nämä katsoa kotona ja harjoitella siellä kotona, vaikka ihan ilman rumpuja tai muita soittimia. Ja sitten koulun musiikkitunnilla aikaa jää enemmän siihen soittamiseen. Tai jos siellä kotona on rummut, niin toki niitä voi soittaa kanssa. Tärkeintä on, että sä harjoittelet tosi paljon näitä harjoitteita, mitä tässä kohta käydään läpi, koska soittamaan ei opi mitenkään muuten kuin soittamalla. Ja semmoisena perussääntönä voisi aina sanoa, että harjoittele ensin vähän liian hitaasti, ja sitten kun se alkaa olla lihasmuistissa se juttu, mitä piti soittaa, niin sitten alat nopeuttaa sitä. Eli ei kannata kiirehtiä nyt näissä, koska jos soittaa liian nopeasti, niin ei aina ensinnäkään kuule niitä virheitä, ja sitten voi olla, että tulee tehty asioita vähän sillä lailla väärin, ja sitten niitä on vaikeampi jälkikäteen korjailla. No niin, mutta sitten ensimmäiseen harjoitukseen. Perussykkeellä tarkoitan sitä tasasta pulssia, jonka päälle tekee jollakin tavalla mieli aina kädellä taputtaa. Että kun sä kuulet biisin, niin se on se rytmi, mikä siinä niin kuin koko ajan junnaa. Nyt kokeillaan vaikka tällä ihan reiteen läpsyttämällä, että löydätkö sä seuraavista biiseistä aina sen sykkeen. Tehdään vaikka niin, että ensin kuuluu vähän aikaa sitä biisiä ja sitten mä näytän, että mikä siinä on se perussyke. Ja 12, niiden jälkeen 18. Opettelen nämä sitten kertotaulun rodeossa loistaan. 24, 30 vielä, 36kin on siellä. 42, 40. Muista sydämessä vain yksi M-kirjain, kun sen raapustat paperiin. Ja jos kirjoitat enää nimen, herneitä nenään, tykkään kyttyrää kuin kameli. Ei mitallia saa, jos on älliä liikaa. Ho, ei kuulu samppanjaa. Hei Tuomas, mitä sulla on sydämellä? Ai, mitä mulla... Substantiivit on esineitä, asioita, tuoleja, pöytiä, tulitikkurasioita, rakkauden tunteita, rusupuita, lumpeita, etelän lämpöä, jätiköiden huurteita. Nyt jos toi äskeinen harjoitus tuntuu vaikealta, niin teepä se vielä uudestaan. Ja voit vaikka etsiä YouTubesta jotain biisiä, jonka tahtii sitten yritetä hakea sitä perussykettä. Koska tää täytyisi olla hallinnassa ennen kuin sit sä pääset ihan soittamaan oikeesti biisin päälle rumpuja. Nyt ei mennä vielä kovin syvälle tähän tahtilajiasiaan, mutta sun on hyvä tietää, että joka biisiin ei käy aina sama komppi. Vaan biisin alussa nuotissa yleensä aina lukee se tahtiosoitus, eli mihin tässä rumpali laskee. Tahtilajin voi saada selville, kun etsii sen perussykkeen. Ja sitten yrittää selvittää, että onko tässä jotain, toistuuko tässä 4 iskua vai 3 iskua. Muista sydämessä vain yksi M-kirjain, kun sen raapustat paperiin. Ja jos kirjoitat enää nimen, herneitä nenään, tykkään kyttyrää kuin kameli. Ei mitallia saa, jos on sydämellä. Ai, mitä mulla...
lasketaan, alfakulmaa viereinen koskettaa. Tavallisimmissa biiseissä, jotka nyt radiossakin soi, niin yleensä lasketaan 3 tai 4. Ja aika usein 4. Ja siksi me opetellaan ensimmäisenä nyt 4 menevä koppi. Rumpuja soitetaan yleensä niin, että jalat on omilla pedaaleillaan. Ja kädet on ristissä niin, että vasen käsi on alla ja oikea käsi on päällä. Tämä on ihan siitä syystä, että tämä haitsu tässä on vähän korkeammalla kuin sitten tämä virveli, mihin vasen käsi lyö. Vasenkätiset joskus opettelee ihan näin soittamaan, tai sitten ne yksinkertaisesti kääntää koko tämän rumpusetin toisinpäin. Eli vähän enemmän hommaa, mutta käy se niinkin. Hyvät rumpalit osaa tietysti soittaa ihan kummin päin vaan, kun tarpeeksi harjoittelee. Ja sitten opetellaan ensimmäinen rumpukoppi. Rumpujen kanssa kuulostaa tältä. Mutta nyt otetaan ilman kapuloita ja ilman rumpuja niin, että sitä voi kotonakin harjoitella. Eli mä kutsun tätä jalkakädet kompiksi ihan vaan sen takia, että siinä voi samalla hokea, että jalka, kädet, jalka, kädet. Jalka, kädet, jalka, kädet. Eli laita kädet sun reisien päälle tällä ristiin. Oikea käsi on yläpuolella, vasen käsi on alapuolella. Ja sitten soitat ensin jalan, kantapää maassa, lyöt jalan maahan. Jalka, kädet, jalka, kädet. Ja nyt yrität löytää sellaisen tasaisen rytmin. Jalka, kädet, jalka, kädet. Ja tällä voi soittaa jo monta laulua, vaikka Pikajuna Meksiko. Ja jos sä soitat biisin päälle, niin pidä huoli, että biisi pysyy siinä perussykkeessä. Eli jos perussyke menee näin, niin sitten tää kompi menee. Jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet. Jalka, kädet. No niin, ja sitten seuraava vaihe. Samalla kun soitat, niin nyt ei hoitakaan enää sitä jalka, kädet, vaan yritä laskea 4 samalla kun sä soitat. Ja se tapahtuu niin, että jalka tulee silloin kun sä sanot 1, kädet tulee silloin kun sä sanot 2, jalka taas 3 ja kädet 4. Eli näin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eli tosiaan jalka tulee aina 1:lle ja 3:lle, kädet 2:lle ja 4:lle. Tämä on tärkeä tieto siinä vaiheessa, kun siirrytään sitten vielä vähän vaikeampiin komppiin. No niin, ja sitten soitetaan komppi vielä ihan oikealla rummuilla, jos ne rummut nyt sieltä kotoa tai koulusta löytyy. Eli otetaan rumpukapula, ja hyvä tapa ottaa kapula käteen on se, että hae tästä sen tasapainoasema, että missä se suunnilleen on tasapainossa se kapula. Sitten se on tuossa etusormen päällä ja otat myöskin peukalolla kiinni, eli peukalo ja etusormi pitää kapulaa. Nämä 3 muuta sormea sitten tarttuu tähän ympärille, mutta ne ei oikeastaan pidä sitä kapulasta juurikaan kiinni, vaan ne enemmänkin on siinä ympärillä vaan tukena. Otteen pitäisi olla yhtä aikaa sekä rento että semmoinen napakka, koska silloin kun sä soitat rumpuun, niin sen pitäisi vähän niinku pompata sieltä ylös, et sä jätä sitä siihen kalvoon kiinni. Okei. Ja toisella kapulla sama homma. Tärkeää tässä kapulan pitämisessä on myöskin se, että sulla ei ole sormi suorana missään vaiheessa, koska se sitten myöhemmin aiheuttaa pieniä hankaluuksia. Eli sormi, etusormi ja peukalo pitää kapulaa, muut sormet on tuossa apuna. Ei ikinä suorana. Sitten kädet ristikkäin. Ja jalka soittaa pedaalilla tätä pasaria, eli passorumpua. Vasen käsi soittaa virveliä. Ja oikea käsi soittaa haitsua, eli oikealta nimeltään hi-hat. Ja sitten kokeillaan. Jos sulla ei ole rumpuja, niin sä voit tehdä ihan nyt siihen reisiin sitä samaa hommaa kuin äskenkin. Ja lähtee YKKNE. Jalka, kädet, jalka, kädet, jalka. Jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
kolme, neljä, yksi, kaksi, kolme, neljä. Sitten seuraa kotiläksy. Soita tätä jalkakädet-komppia seuraavan biisin päälle, joka tästä soittolistasta löytyy. Mukavia treenihetkiä. Tuomakseen.